Pakkasit tuo piru tuuli tuolla pohjalla. Ei. Kyllä se mylly tuolta katsoo. Mennään vähän edemmäksi, että mä... No se. Potkiko se? Potki. Oliko siinä tuossa joku... On siellä joku hirviän vanha määräs. Oliko siellä kuollut ahaven? Tämä on jäänyt aina silmän varjoon. Joo, taasko nää sait ahaven? Aha, siellä ahaven. Ja se on jo 2, 4, 5 ahaven. On se niin monessa? Oho. Onkas se? 5. Tästä aukaistaan tämä solo. Tuuli. Joo, pitää veri laskea aina, kun myyntikallaa otetaan. Taas tulee. Kato, vielä tuli ja on kymmenkunta antaa. Joo, ja 2 oli toisaalta. Niin. Siinä on parvi tullut. Siinä on parvi. Nyt se lähtee, jos on lähteä. Vieläkin tunnettiin, että joku on. Se on merenpuhistuslaitos. Ne syö niin tarkoin kuolleen kalat, ettei jää kuin ruoto. Joo, ei. Ei lihaa. Tulee lisää. Kato. Ja kato kummalle. Joo. Sieltä tulee kalaa. Ja nyt on tuossa se taas se... Nyt pitää nykäistä tuolta narusta. Missä naru on? 32. Niin täältäkö? Se kato tarttunut, jäätynyt kiinni. Niinhän se tietysti on. Tulee sieltä. Ota vaan. Se lähtee siitä. Vielä mihin pystyy. Sinne näin päin. Joo. Kyllä se passaa. Kyllä se siihen. Joo, hyvin se passaa. Niin se.